Eli mallitilkkua neulotaan sileää neuletta tasona ja täällä meillä onkin jo 15 silmukkaa luotuna. Ja semmoinen, mikä pitää muistaa tässä tasona neulomisessa on se, että nostetaan aina nämä ensimmäiset silmukat. Täällä kun aletaan neulomaan oikein, niin ensimmäinen silmukka nostetaan neulomatta ja kun käännetään työ ja aletaan nurin neulomaan, niin sekin nostetaan nurin neulomatta. Ja oikein neulomatta tapahtuu niin, että nostetaan täältä aivan niin kuin lähtisi neulomaankin sitä oikeeta, niin se vaan nostetaankin tästä puikon yli tälle vapaalle puikolle ja sitä ei niin kuin neulota. Et sitten seuraava neulotaan ihan tavallisesti oikein. Ja koko puikko vaan tätä oikeata silmukkaa tehdään. Koko kerros. Näin. Ja nyt käännetään työ. Ja tällä puolella taas on tarkoitus neuloa nurjaa silmukkaa ja senkin voi tässä sileässä neuleessa tietää, että kummalla puolella pitää neuloa nurjaa ja kummalla oikeaa, niin siitä, että tällä nurjalla puolella niin näkyy tällaisia palloja tässä, kun taas sitten täällä oikealla puolella on tällaisia toisen näköisiä silmukoita, niin siitä voi aina varmistaa sen, että kumpaa lähtee tekemään. Ja tälläkin joka kerroksella niin jätetään se ensimmäinen silmukka neulomatta, eli se nostetaan siitä puikolta ylitse. Ja tämä nurja nostetaankin täältä sitten näin. Eli lyödään lanka tähän puikon päälle ja nostetaan tämä tästä. Ja lanka siirretään takaisin tuonne. Ja sitten vaan nurjaa silmukkaa tehdään koko matka. Ja taas käännettiin työ. Eli nyt meillä on täällä nurjaa silmukkaa. Eli käännetään työ. Ja nostetaan tämä ensimmäinen silmukka neulomatta vaan noin. Ja tehdään tämä kerros oikeita silmukoita.
Ja taas kun kierros on menty loppuun, niin tarkoitus on kääntää työ. Ja taas tällä puolella ensimmäinen nostetaan nurin neulomatta. Eli lanka tähän puikon päälle, otetaan silmukan läpi, yli ja lanka kierretään vielä tonne taakse. Näyttää tältä. Ja lähdetään neulomaan nurjaa silmukkaa. Näin, ja nyt on taas nurjaa silmukkaa tehty. Tämä on sen työn nurjapuoli ja tämä on taas se työn oikea puoli. Ja tänne puolelle lähdetään sitten taas tekemään oikeita silmukoita. Ja muistetaan taas, että ensimmäinen silmukka nostettiin puikolle. Noin. Ja mallitilkkua on tarkoitus jatkaa tähän tyyliin niin pitkään, että siitä saa mitattua niitä silmukoita, silmukkatiheyttä ja sillain, että se alkaa sujumaan sitten se neulominen, että voi jo siirtyä siihen lapasen neulomiseen.